Täällä sitä ollaan, kuulkaa, Thaimaan lämmössä Phuketissa. Ja ehkä Thaimaan yhdellä hienommista golfkentistä, nimittäin Red Mountain. Phuketissa sijaitseva Red Mountain Golf Club on huhujen mukaan yksi Thaimaan hienoimmista ja haastavimmista golfkentistä. Tavoitteena tässä videossa on selvittää kenttä alle 80 lyönnillä ilman tuplapokeja ja alle 34 putilla. You did it! Yeah! Kädin kanssa tuossa juteltiin just äsken, kohta esittelin mun kädin, niin juteltiin noista tavoitteista. Sanoin, että jos alle 80 työntiä menee, niin on todella kova, ja se naurahti, että no ei varmaan ole menossa. Mutta sitten 2 tämmöistä tavoitetta, kuinka pitkälle pääsen ilman tuplapogia, ja putteja ei saisi tulla yli 34 yhteensä. Eli 3 puttiset minimiin, ei tuplapogia. Pidetään pallo pelissä, niin kuin Marko Servasti sanoo, ja lähdetään katsoa. Ensimmäinen väylä on muuten tiukka. Ensimmäinen väylä, 366 jardinen parnelkku, näyttää heti sen, mitä tänään on luvassa. Eli kaunista, mutta kapeahkoa ränniä viidakon keskellä. Ja siinä greenin takana heti sitä itseään, eli punaista vuorta. Thank you! No mulligan. No mulligan. Here's my caddy, Eve. Swadika. Ja mikäli golf Thaimaassa kiinnostaa, ota yhteys Juha-Matti Vuoriseen. Juhi soittaa pelit kentälle kuin kentälle hyvällä diilillä. 70 meters. 70 meters. And I also have the laser. And I have the yardage in my clock. Eli ihan loistava drive. Hämmentävä kyllä. Tarvin myös mulligania. Olisin kertonut, jos olisi ottanut mulligani. En huijaa näissä videoissa. Siellä on punainen vuori takana. Niin vähän vasemmalle 66 metriä. Too short. Oh. That was bad. Oi herranen aika. Sitoudu lyöntiin, sanoisi Marko Servasti tässä kohtaa. No nimenomaan. Siinä en tiedä näkyykö tuosta kamerasta ihan kunnolla, mutta aikamoinen ylämäki chippi. We may see the double bogey right at the first hole. Wow. Ja aivan liian pitkäksi. Just a tap. Jännäksi se meni heti alkuun. Good. Mutta hyvät katsojat. Good advice, good advice. Ja pokilla selvitään. No 3 putt, no double bogey. Yeah. Mission is on. You did it. Yeah. No ei sentään ensimmäisellä väylällä heti kussut tehtävät, vaikka lähellä se oli. Kakkosväylänä heti sitten par 5, 476 metriä. Aivan passeli drive siihen, vähän liikaa oikealla. Drive olisi siis pitänyt saada tuonne vasemmalle puolelle, jos olisi meinannut lähteä haaveilemaan iikelistä. Ja siinä sitten ollaan tilanteessa, jossa on pakko lyödä välilyönti. Aivan hyvä pizzeri sinne kulmaan ja ollaan edelleen birdie-paikoilla. Noin 80 metriä matkaa ja aivan hyvä. Vähän ehkä jää oikealle lipusta. That's okay. No niin oli. We're on the green. Greenin osuma aina hyvä. Oi vitsi, kattokaa tätä maisemaa. It's a little bit downhill. Jälleen päästään alamäkeen liruttamaan. Kädin ohjeet on kuunneltu ja katsokaa kun se uppoaa melkein sisään. Aika hyvin on Manninen saanut heti 2 ensimmäisellä reijällä greenien nopeuksista kiinni. No niin, sehän olisi voinut lähteä huonomminkin tää homma liikkeelle. Pelotti. Enää ei ole pari korttia, joten mehän olemme yksi yli kentän tilanteessa ilman tuplapokeja ja 4 puttia käytetty. Par 3 seuraavaksi vuorossa 154 metrinen lippu aivan takakulmassa. Ja lyö itse asiassa
täydellisen lyönnin. Only one maybe. Wow! On taikuri jälleen kerran itsekin We are ihmeessä. happy. We are happy. Ollaan todella happy, hei. Kädi kertoi taas. Olin lyömässä jo 8, niin sieltä tuli, että älä lyö 8, lyö 9. You know what you're doing. Pallohan lentää tuolla kuumuudessa tosiaankin aivan merkittävästi pitemmälle mitä Suomen kesällä. Ja sitten birdie puttiin. Kädi on antanut jälleen vinkit, mutta ei. Too slow. Too slow, todellakin too slow. Par is good. Ei se aina ole. Oh, this is beautiful. Seuraavaksi siis par 5 vuorossa 513 yardia. Hieman oikealle taittaa ensin ja sitten lopuksi greeni on siellä vähän vasemmalla. Eli tämä vasemmalla näkyvä bunkkerin oikealle puolelle pitäisi pallo siis saada. Ja sitten siitä olisi mahdollisuus päästä yrittämään seuraavaan suoraan greenille. Vähän alamäkeähän tässä on. Periaatteessa täysin lyötävissä 2. Oh no. Se ei ole oikeassa suunnassa, se on metsässä. It jumped to the course, right? Crazy shot. Crazy shot todellakin ja aivan mahtava tämä kertainen caddyni Eve Siinä kävi sit kunnon joulu. nauttii täysin rinnoin mukana olemisesta ja naureskelee minulle. Yes. Tell me luck. I'm a lucky guy. My ball hit here. Be there. Caddy sanoi, että se pitäisi olla tuolla keskellä mettää, mutta eipä se ole, kun se on siinä. Ja siitä rautanelonen kourassa. Oikein hyvä lyönti, mutta onko oikea maila? Ei mene aivan perille. No niin, taas luultiin liikoja omasta lyönnistä. Caddy tarjosi mulle tommosia energiajellyjä. Tarjoillaan usein. Thank you. No niin, vetsiä kouraan. Thanks. I need it. On saatana hieno kenttä tää. Kyllä aikuinen mies viihtyy. Ja mahtava toi caddy kyllä hyvin hoitaa hommansa nauraa mulle. Niin tässä on meidän nyt 30 metriä tohon lippuun. No niin Juho, näytä sille pallolle. Kuka määrää? Vähän oikealle. Ja kyllä saatana mennyt sinne päinkään mihin yritin. Niinhän se juuri sanoit. No greenillä sentään. Mä tiedän miksi mua naurattaa tätä mun omaa peliä. Mä oon kuitenkin vaan 1 yli kentä. Jotenkin vaan tuntuu niin uskomattomalta olla täällä Thailandissa vetää hienoa golfia. No kyllä, juuri näin. Inside right. Inside right. Vieläkö cadin putin lukutaito on kohdillaan? Okay, and it's a little bit uphill. No onhan se. You did it. Yeah! Se on birdie, hyvät naiset ja herrat. Great advice! Finally. Finally! Like 4 holes. Yeah. Kovat odotukset. Cadillä todella kovat odotukset Mannisen pelaamiseen. Ja taas ollaan paarissa, hyvät ihmiset. Tähän on lähtenyt aika kivasti loppujen lopuksi. Great teamwork. Little help from the tree. Ja väylä numero 5, par 4. Erittäin tiukka väylä jälleen 395 yardia. Puutossa veden vasemmalla puolen vähän lyöntilinjalla. Pitäisi saada sen yli feidattua tänne, mutta väylä on kapea. Katsotaan miten miehen käy. No sinnehän se feidi lähtee. Yllättävän hyviä driveja lyö Mannisen poika tänään. Ja katsokaa tätä maisemaa, onhan tämä nyt uskomattoman hieno kenttä. Suosittelen kyllä ihan vilpittömästi ja vakavasti suuntaamaan Red Mountainille, jos vaan paikka sille saapuu elämässänne. Ja siitä sitten 110 metriä matkaa. Lähestymislyönti, Manninen keskittyy. Ja lyö hyvän lyönnin. Kyllä. Thank you. Caddy ihan ihmeessä, kun mies itse lähtee juoksemaan divotin perään. Herrasmies täytyy olla ja caddy kiittää.
Thank you. Manninen pelottavassa vireessä. Pelottavan kovassa vireessä. 3. birdie-putti putke. Itse itsensä selostaja ja silti hämmentyy. Birdie-putti todellakin. Veikkaiset 3,5 metrinen. Pikkuisen alamäkeen lirutellaan ja katsotaan miten mihin käy ja se lähtee. Ei aivan mene sisään. Kyllä oli hyvä yritys. Turn in front. Yeah, that was a little bit slow. Once again. No niin, tehän kuulitte. Pikkusen hidas putti. Siksi lähti linjasta. Putatkaa perille ihmiset. Ja sitten kentän vaikein väylä. 6. väylä par 451 yardinen par 4. Pallo pitäisi saada tämän bunkkerin yli tuonne vasempaan laitaan ja sieltä sitten keskirautaa, pitkää rautaa, miten pitkälle drive sitten päätyykään, mutta ei ole helppo väylä. Oh no, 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 Ja no. drive lähtee hihaan. Okay, Steve. Ja se on turvassa, sanoo caddy. Slicea tuossa ei saanut missään nimessä lyödä ja ehkä siitä johtuen sitten vähän kiskaisin hihaan mies. Ja pieni tämmönen mainos tähän väliin, että suosittelemme Garminin kiikareita ehdottomasti jokaiselle. It's in the bush. Näin. Fuck. Why did you go there? So I'm gonna drop it here. No siinä pikkusen huono Let's tuuri find out tietysti what's kävi, gonna mutta ei auta itku markkinoilla. Ja joku voisi sanoa, että myös ehkä hieman huono droppi, koska I can have a hybrid. Let's try it, doesn't matter. doesn't matter. Ja taitaa olla kyllä taas niitä, mihin Mappe sanoo, että lyö se vaan tuohon kentälle ja hyväksy tappio. Nimenomaan. Ja kyllä tässä kohtaa varmaan Markus Ervästillä olisi jonkin sortista sanottavaa tähän pelitaktiikkaan, mutta katsotaan miten sankaripelaajan taktiikka kestää. Ihan hyvä lyönti. Where did it go? No siihen se puuhun napsahti ja tipahti alas. Idiootti. We might have a double bogey coming. Or at least double bogey. No niin, 4. syötti lähtee. 150 metriä, täysrautakas. Flyerihan siitä tulla tupsahtaa ja pallo päätyy pitkäksi greenistä. It's the hardest hole of the course, like you said. Yeah. Nyt pitäisi tsipata reikään, niin saisi vielä pokin kortti. Ei oo tullut. Tuplapokiton kierros, varsinkin tälleen oudolla kentällä, vaikka on hienosti lähtenytkin tää kierros liikkeelle, niin se vaan tämmöiselle saatana tuupparille niin aika mahdoton tehtävä. No, mutta hyvä chippi siihen kuitenkin. Ei aivan kuitenkaan kimietäisyydellä. Ja putti pönttöön. Hyvä Juho. Tuplapoki kuitenkin korttiin ja se Nice putt. ensimmäinen raksi Double. tehtävälistan kohtaan. Tuplapokiton kierros ei tänään. Ja sitten vuorossa onkin This one is beautiful. uskomattoman kaunis par 3. Väylä numero 7, 189 yardia. Lipun paikka muodostaa sellaisen, että meillä on 177 metrin lyönti. I think I need 4 iron. 177. 177. Yeah. Are you sure for? Yeah, 5. Siinä meinasi mies ottaa ja rauta 4 kouraan, mutta kädi sanoi, että älä lähde siihen, lyöt rauta 5 ja katsokaa mikä lyönti. Tuon parempaan ei Manninen pysty, eikä tarvikkaan. Pallo menee nimittäin lähes reikään. Nice recovery from the double bogey. Nice advice not to use 4 iron. Ooh. Wow. Who are you? See? Hyvät naiset ja herrat, katsokaa. That was actually really close, koska se on tullut tuolla alas ja se on runnin. Wow. Who are you? I don't know. Ei ollut holari kaukana, mutta pallohan pitää vielä putata reikään ja kyllä se laittaa birdie-korttiin. Another birdie. Toinen birdie tähän päivään ja takaisin 1 yli kentän tuloksen. että ihana. No, ei selvitty ilman tuplapokia, mutta 2 birdiä jo kortissa. No, on kiva. Do you wanna try one on
No, it's still far from here, about 280 meters to the fly. Of course I'm gonna try. Kuulostaa tosi fiksulta idealta, Juho. Reikä numero 8, par 4. No niin, hyvät ihmiset, nyt se sitten taas tulos menee. Tässä on nimittäin greenin keskelle 255 metriä alamäki. No, on hieno väylä. Ja sitten lähdetään lyömään drivea ja kappas. It is in the water. Jep. Jorpakkoon, palloni löin jorpakkoon. No se ei ehkä ollut niitä kaikista fiksumpia pelitaktiikoita siihen väliin. Ei muuta kuin droppia ja eteenpäin. Oh, fuck. Oh, And it's in the water. Toinen palo veteen. Jesus Christ. you can drop from there. No, to take it out. Oh yeah, that's true. Ah! Kyllä miehen sisällä kiehuu. No sit se on tämmöstä. Vittu, tää golfi kyllä niin käsittämätön peli. Sä voit yhtäkkiä taas lyödä noin päin persettä. Se on sitä klubituupparipeliä, Juho, se. No, nyt ei passaa lannistua, että se on kaikki hyvin vielä. Itsekin tietää, minkälainen myllerys tuolla pään sisällä oikein tuossa vaiheessa menee, mutta te varmasti moni pystytte siihen samaistua. You can ask me now, who are you? Wake up. Someone's leaving. Yes. Kädi sanoi, että herätys poika. Käsittämätöntä, miten voi niinku pelata ihan superhyvää golfia omalle tasolle ja sitten, no ehkä just, kyllä te kaikki tiedätte, että te tunnette tämän tuskan, mikä mulla nyt on tässä. Saatana. Joo, ja sieltä pallo talteen, droppi. Hetkinen nyt, 2 droppi, 3 vetteen, 4 droppi, 5 lähtee. No hyvä vetsi siihen. Selvittäisikö 6? No semmoinen 2,5 metriä vielä. Kädi näyttää siitä tarkan linjan. Ja hieno putti. Double bogey! Tupla puuki siihen. Ja nyt ollaan siis tilanteessa 3 yli kentän. At least my putting goal is going well. Ei se mitään, se on pari pirkkuakin. Ei mä vasta kuin 3 yli kenttää. 3 yli kenttää ja Ei kun, niin, 3. positiivisen kautta puttitavoite elossa. Väylä numero 9, par 4, 332 jardia. Tiukka, jälleen kapea väylä. Saattaisi olla järkevä lyö jollain muulla kuin driverilla, mutta pamppuhan se koorossa mannisella totta kai. Oh no. Tyhmyydestä kärsii koko kierrostulos. Pallo metsään, osuu tiehen, lentää hevan helvettiin ja ei muuta kuin 3. Noin. Se oli hyvä lyönti vasen laitaan. better, but Väylää. Oi herranen aika, täällä alkaa olla kuuma. Varmaan joku 3-5 lämmintä. Karmini näyttää 63 keskelle. Sinne vähän hihuliin, mutta ihan hyvä lyönti. Is it good? Kädi kysyy, että mitä sinä oot mieltä? At first I thought it's gonna be a little bit from here, but now that I went down it looks like pretty straight. No. No. Mahtava kädi. Mitä oot mieltä? Ja tyrmää täysin mun näkemyksen. Okay. Ja sitten. You are amazing. Thank you. I am. Omalla linjalla olisin putanut 2 metriä ohi tuosta reiästä. Ja sieltä seivattiin pukikorttiin. 2 pallon birdie siis. 2 pallon birdie. Nimenomaan. Second ball birdie. Tuokin on kyllä yksi idioteimpia juttuja, mitä on olemassa, mutta idiotti se on mies, niin mitä voi olettaa. Ja katsokaa siinä klubitalo, erittäin kaunista. Sieltä käytiin hakemassa. No, let's just go. Ei käyty. No, I have water. Mulla on vettä. water is good. Miettikää. I should just drink a little bit. Ei juonut kaljaa, Juho. Always when I'm filming, I forgot to drink. Too much to focus on
Tuo on muuten totta, että kuvatessa on aika paljon hommaa tossa. Mutta väylä numero 10, erittäin kaunis, Lammenrantaa pitkin kaartava, vasemmalle kaartava par 4, 409 jaardia, eli kohtalaisen pitkäkin. Ei nyt ole pitkä, 460 metriä, kai se aika lailla 360 metriä siis. Hihaan ei saa lyödä, eikä oikeastaan kovin vahvaa sliceiakaan, koska muuten pallo ei ole oikein lyötävissä, joten ei ole helppo väylä tämäkään. Mutta kädin mielestä kentää kauneimpia väyliä. Aika tiukka linja. Siellä ruohonleikkaaja on päähän, meinaa tulla pallo, mutta ei. Joo, aika Tiger Line tosiaan, mutta pallo täydellisessä paikassa. Because I was sure it's gonna fade because all my drives had faded. So. Ja siitä erittäin hyvä lyönti. Was it short? Yeah. Vähän liian jyrkästi löin ja pikkusen liikaa spinniä. Se oli kädin Too spinny. analyysi meikäläisen lyönnistä, mutta greeniosuma kuitenkin. Ollaan niihin aina tyytyväisiä. Greeniosuma aina hyvä. Yeah, but with your advice, I'm gonna put it in. We need that because we have a couple of doubles. Birdistä siellä jo puhutaan. On vaan uskomaton kenttä. Jeesus, tää en tiedä siis niinku välittyykö tää edes tämän kameran läpi, mutta tää on niin hieno paikka, että se on mitään järkeä. What do you think with the line? Matkaa noin 8 metriä. 2 cups right and uphill. Tällä kertaa oltiin kädin kanssa oikeasti samaa mieltä, miten pallo menee. Not too hard? Yeah. Well, I'm gonna... I know what I'm doing. Kimi räkkösmäisesti. Leave me alone, I know what I'm doing. Pallo aika lujaa liikkeelle, mutta keskelle pömpeliä. Come on! Olisi mennyt ainakin 2 metriä pitkäksi. Thank you. Kyllä nää osaa hommansa täällä. I'm gonna hire you as my full-time caddy. 3. Pirjo. Ja ollut monta aika lähellä muutakin, että ei tässä nyt niinku aivan päin persettä ole sit kuitenkaan pelattu. Ja sitten väylä numero 11, par 4, 356 metriä. Vasemmalla vettä ja metsä ulottuu driven mittaan. Ja slice on sitten taas toisella puolella metässä. Kapea on väylä jälleen kerran. Eli tähtäimet tuolla takana olevan metsän varjossa ja siihen pieni fade olisi tavoitteena. Tuleeko fadeä? Fade! Se ei käänny. Pomppaa siihen metsän reunaan juuri ja juuri. Kyllä, pieni tuuri oli mukana. Siitä vähän kädin tarjoamaa jelliä. Oh, thank you. Yeah, I might have a little trouble here. It's three. Oh wow. Trouble is my middle name. Hyvä lyönti sinne, little bit mutta too right. hieman liikaa joutui lyömään oikealle. Se meni vähän pitkäksi greenistä. Over. That's too far? Ja chippi hommiksi. No, ei ole hirveästi jouduttu up and downeja hakemaan, niin hyvähän se on semmoistakin. Siinä aika tiukka chippi. Kuva ei ehkä näytä, mutta aika jyrkkä ylämäki. Ja sen jälkeen pieni alamäki lipulle. Hyvä pompotus siitä mäen päältä ja paari paikalle. I like that. Mutta Oh shit. I pulled it. ai, se oli harmillinen poki. Noin metrin putti. What's wrong with that? Ah. I was sure that it's gonna go in. My bad. It wasn't your bad. I pulled it from the line. Yeah. Caddy yritti siinä kohteliaasti ottaa syytä itselleen, mutta kyllä herrasmies myöntää, milloin putti epäonnistuu. Seuraavaksi 12 väylä par 5, 488 jardia, eli jälleen kerran täysin Eagle Hunt väylä. Ja sinne takana näkyvää puuta kohti pikku fadeä. That was the best of the day. Yeah,
this shot of the day. No eipäs tuu feidiä, kun tuleekin pieni draw. Mutta hyvä menevä veto. Thank you. Bravo. Ja kädiltä tulee kehua. Eagle hunt. 173. So it's a 5 iron? Yeah, over the tree. Yeah. Siihen pitäisi siis syödä 173-metrinen puun yli ja sehän menee. Mutta Little bit ollaanko right. greenillä? Päästäänkö Eagle putille? It was okay, but stayed in the right. Se olisi Markus Ervästi sanonut, että missä draw? Ei aivan ilmeisesti greeniin osunut tuo pallo. Missä draw? Ei tuu drawta. No, mutta green vieressä kahdella birdie-paikoilla. Todella samanlainen paikka kuin edellisellä väylällä. Eli tarkkana saa olla, koska greenit on liukkaat. Oh shit. Sitten siihen semmonen pikku söpsö Oho, that was bad. ja 4. lähtee. Too fast and too... Sehän lirahtaa sitten pitkäksi. Oh dear. Suddenly it's not even par. Ja lipaut. Too fast. Too fast. Mä alkaa sakkaan tää homma nyt ihan tosissaan. Sehän rupee se 80 lyöntiäkin olla tiukassa. Birdie kääntyi pokiksi. Ai että niin usein siinä niin käy. Ja sitten 13 väylä par 4. 426 metriä eli yardia. Aika tiukka baana jälleen kerran. Oh, Candle in the wind eli raketti kohti taivasta. that was high. Täysin pallon alta. It's in the fairway. Niin, väylä osuma posin kautta. Alkaako kuumuus painaa manniselta? The heat is taking over me. Kannattanut ottaa kalja. Sitten spooni kouraa ja Oh, it's not going. Yeah, cause it's straight here. It is broke. ja siinä pienet selittelyt, että ketään ei kiinnosta. Ja bunkkerissa ollaan. Noin 20-30 metrinen lyönti. Pallo tulee bunkkerista kyllä ulos, mutta ai että jää kauas. Sitten sinne vaan kohtalaisesti kädi oli vielä paikkailemassa bunkkeria ja mies ei kuunnellut edes neuvoja, mutta hyvä putti. It was good pace. Good pace. Ja poki. Jokuhan tuostakin varmaan tarttuu, että ai. Seuraavaksi 14 väylä par 3. Jälleen erittäin kaunis lammen kiertää tuosta. Tai lampi tuossa välissä, bunkkeria välissä 172 yardia, eli 150 metriä vähän päälle. 154 sanoo caddy. Ja se on näissä lämpötiloissa rauta 8 mannisella kourassa. Hyvä lyönti. Linja ehkä vähän vasemmalla lipusta. But you were right about the club once again. But I still don't have any 3 putts. Or do I? Joo, tähän mennessä selvitty siis ilman 3 puttisia, joten puttitavoite on todellakin tällä hetkellä menossa selkeästi maaliin, koska yhtään 3 puttia ei ole ja aika monta 1 putin greeniäkin löytyy. Nyt on pitkä putti. Oh! Ja se jää kyllä aivan piippuun. That was bad. It didn't hit the center of the club. No näin se oli. Ja siitä jälleen lipautti. Otettiinkin se 3 puttia puheeksi ja välittömästi. Oliko paha karmaa? Oliko jinksaus? Bogey train. 4 bogeys in a row. Yes, bogey. And bogey. Kävellen tarvii pelata. Siksi täällä ei varmaan mitään isoja kisoja pelatakaan, kun tää on tämmönen autokenttä. Tätä kenttää ei tosiaan kävele pysty pelaamaan, eikä ilmeisesti edes saa pelata. Sen verran isoja ja ihan siis järkyttävän kokoisia mäkiä. Ja tässä muun muassa ollaan rakentamassa uusia väyliä. Tai oliko näin, että 9 väylää tulee kokonaan uusia. Veikkaan, että on tulossa aika uskomattoman hienoja uusia väyliä. Mutta sitten väylä numero 15, par 4. 342 yardia pitkä. Ja jos
nämä väylät yleensäkin ovat olleet kapeita, niin tämä on sitten aivan järkyttävän kapea väylä. Ja tästä syystä Manninen miettii ehdottomasti jotain muuta mailla kuin driveria. Lippu siellä aivan takataskussa. Spooni kourassa. Ja kappas vaan. Pallo paanalle. Sitten 130 metriä. Rauta 9, mutta jää roikkumaan Ei oikealle. vittu mä nyt aloin lyömään. Ai. Sakka. Vokijuna rupes porskuttaa perkele. Kuumuus vie vissiin miehestä voimaa. Saimaassa on tosiaan kuuma. Aina. Nyt pitäisi saada up and down, muuten ollaan kusessa. Ei. Aivan käteen jää tämä chitti. Sitten sieltä putti numero 1. Ja putti numero 2. Pokikorttiin jälleen kerran. Ai että tulee se 80 lyönnin alitus olemaan tiukilla. 3 reikää jäljellä pitäisi 1 alle pelata. Päästään hyökkäileen. Väylä numero 16, par 4. Sinne pystyy lyömään. Ehkä. Kyllä, sinne pystyy lyömään. Toki siinä isoja riskejä on. Mutta koska 80 lyönnin alitus uhkaa olla tiukilla, niin ei muuta kuin riskiä peliin. Greenin vieressä vasemmalla on bunkkeri. That can be. Lyönti on hyvä. Mutta päätyy greenin vasemmalla olemaan bunkkeriin. Yeah. But it was okay. Joo, kyllä tuossa tosiaan tämän väylän draivaaminen, niin veikkaan, että noin yli puolet kerroista pallo olisi hukassa, että ei se nyt järkevä ratkaisu kyllä ollut. Mitassaan oli, mutta jäi roikkuun tän vasemmalle, joten nyt meillä on taas sitten bunkkeri taikkaa. No niin, bunkkeritiikeri, näytä meille taitosi. Hyvä lyönti, mutta Pikkusen liian kova. ai. Ja sitten jälleen chippihommia. Too slow. Ja tekemistä jää. Mutta putti varmasti pönttöön, unelma elää. Why? It's been a while. 2 reikää jäljellä. Red Mountainin 1, ellei se nimenomainen signature-väylä. Par 3, 155 yardia tältä siniseltä tiiltä, jolla pelaan. Ja kuva ei kerro kaikkea. Tämä on siis noin 30 metriä alempana tämä greeni kuin teeboksi. Ja näkymä on suorastaan uskomaton. Tässä kun toista suunnasta tullaan, niin näkyy ehkä paremmin. Mutta ei tässäkään kuvaa ei kyllä kerro koko totuutta. Ja sieltä sitten, oliko jopa pitseri kourassa, päätyy greenin vasempaan laitaan. Tiukassa paarikin. Onneksi se viimeinen on par femma. Mä nyt saan tähän tajottua sen paarin, niin kaikki on vielä elossa. Näet sä mitään, se on kuitenkin greenillä tuo pallo. Mutta aika helvetin vaikea putti. Tässä on siis iso mäki. Ensin vähän ylämäki ja sitten... Oh. Oi saatana, on vaikea putti. Tää pitää niinku saada tuon käden kohdalle pysähtyä melkein. Joo, kyllä nyt on Manninen sellaisessa paikassa, että 2 puttia on erittäin kova suoritus. Sieltä lähtee putti valumaan, miten käy. Olipa hyvä On hyvä. Well, it was okay. It was okay from there. Näin. 2 putilla paarikorttiin ja unelma elää. Viimeistä viedään. Last hole. Par 5 eli par 5. On uskomattoman kaunis väylä tämäkin. 18 reikä, erittäin kaunis, pikkusen alamäkeen puottava par 5. 520 yardia eli noin 470 metriä. Sinne lammen rantaan pitäisi pallo saada ja siitä on ihan täysi mahdollisuus saada kakkoslyönti sitten greenille. How far is the lake? 300
20. So we don't have to worry about that. Yeah. Whoa, great shot. That was best of the day. Yeah. No kyllä vain. Ihan hyvä paikka laittaa päivän paras lyönti. So there. Ja sitten We're gonna eagle the last one. Eagle Hunt Man pääsee yrittämään viimeisellä reijällä. Katsokaa tuota hien määrää. Tuossa on lippalakissa. Yeah, it's gonna be the hybrid. Okay, people. Se on saatana Eagle Huntti. 202. Nyt hyvä hyssä siihen, niin se on siinä. Se on hybridin matka. En nyt rupea jarruttelemaan. Saa mennä pitkäksi. Jos halua on. Oikeastaan ainut mitä tässä ei saa tapahtua on tuossa. Yeah. But it's okay, cause it's in the... Se oli duffi. No, birdie on vielä tulolla. No niin, tässä on 25 metriä, greeniä 5 metriä. Tässä saattoi forelle alas. No niin, nyt vaaditaan hyvää vetsiä siitä. Jännitys tiivistyy. Ja katsokaa, Oh! mikä on tämä mies? Inside right. Yes! Thank you, Coconut. Thank you very much. You were perfect. Coconut. Yeah, 4 birdies. Ei oo huono, 4 birdie. Kiitos seurasta, hyvät ihmiset. Thank you super much. You were awesome. Ja sen pituinen se. Seuratkaa kanavaa, tilatkaa kanavaa, kommentoikaa mitä olitte videosta mieltä ja nautinnollista loppuelämää teille kaikille. Kiitos!